Tästä se lähtee. Siellä on nytten äänestys. Siinä on 3 minuuttia äänestysaikaa ja löin sinne nyt muutaman joukkueen. Siellä oli Sharksit. Laitanko mä nyt sen Vancouverin sinne, kun mä itse en muista enää, mulla on niin lyhyt muisti. Vancouver. En itse haluaisi lähteä tuolla. Buffalo olisi ehkä semmoinen mielenkiintoinen. Sharksit tietenkin, se pitäisi räjäyttää se joukkue. Buffalossa on nuoria nousevia tähtiä. Budjetti on pieni. Niin kuin omaan silmään. Sitten jos katsotaan, niin Minnesota siellä on kans Kaprizovin johdolla joukkue, Zuccarello, Fleury, Vancouver, mä näytinkin, siellä oli Pettersson ja Hughesia ja Ronekki ja sun muita. Kans niin kun, tää nyt ehkä sen takia, että tää ei ollut mulle se oma ideaali suosikki, mutta ehkä se on just sen takia, se voisi olla hyvä, sen pääsis rakentaa hyvin sieltä kaikki turhat pois ja vähän karismaa siihen joukkueeseen. Ja sitten totta kai se Sharks, joka pitäisi oikeesti niin kun rakentaa uudelleen se Carlsonin sopimus, mikä siellä nyt vielä on tässä tällä aikajanalla, niin pitäis heivaa Hertel, Couture, vanhahkoja pelaajia. Niin niistä pitäisi sitten, mutta se Buffalo ehkä kiinnostelisi itteekin ihan siltä kannalta, että pieni budjetti, muutama hyvää. No Tage Thompson varsinkin, se on tullut nyt ihan puskista tuonne noin, niin käykää äänestämässä ehdottomasti, niin saadaan teidän mukaan tämä menemään. Sitten jos on tasapeli, niin sitten minä päätän itse mitenkä se menee, mutta tai sitten laitetaan uusinta äänestystä. Jaha, äänestys päättyi, voittajaksi valikoitui Buffalo Sabres sieltä, joten, no, eihän se. Se on sitten Buffalo. Ja nyt en muista yhtään, mikä mulla on kokoonpanotiedot, mitkä mulla on tässä. Mutta emme lähdetä muokkaamaan millään tavalla. Mutta täältä me pidetään vaihdot. Otetaan omistajatila pois, koska siitä mä en tykkää. Palkkakatto totta kai. Otetaan tuo pois. Mutta me pidetään näköeste, eli Fog of War. Eli me ei tiedetä nyt ihan tarkalleen niistä pelaajista. Eli mun pitää hallinnoida myös niitä scoutteja NHL ja AHL välillä. Minä pidän pelaajien asenteen, eli moraalijutut, myös käytössä. Minä ei oteta potkuja eikä muita, mutta näillä neljällä me mennään. Eli vaihtoja voi tehdä. Me joudutaan asenteiden kanssa toimimaan. Näköeste on ja palkkakatto on. Niillä mennään eteenpäin. Buffalo Sabres. Mutta katsotaan sinun säännöt ja asetukset tuolta. Oliko mulla pika-asetuksesta luotu? Mulla oli täällä oma. Um,
Pidetään vaikeustasoa tavallisessa. Mitä? Minä haluan laittaa tuohon tyhjän. Mä laitan tuohon tyhjän. Mä ajattelin, että mä voisin itse ne lähteä laittaa sinne. Itse asiassa on tehdään näin. Muokataan tuon lähetystietoja nyt tuolta. Ja muokataan. Hyvä, kiitos JPS tuota loukkaantumis... Missä se on? Tuolla on, mutta... Oliko se tässä? Ei ollut tässä. Oli se lisäasetuksessa vai pelin säätimissä? Täysin parantunut. Vedetään maalivahtivaihdot. Vedetään keskitasolla nyt tää kaikki. Ei meidän tarvitse tietää. Vaihtoilmoitukset voi tulla. Joo. Oliko säätimissä? Meillä on loukkaantumiset kympissä ja silti niitä tulee aika paljon. Mietitään, pitäisikö tää tiputtaa vieläkin alemmaksi. Mitä mieltä? Kato. Pistä 8. Okei. Okay. No niin. Lähetäänpä sitten. Buffalo Sabresi. Puhuvalon pojat, kuulkaas nyt. Tästä tulee mielenkiintoista. Katsotaan miten. Ketä meillä pelaa tässä joukkueessa? Mitä mun pitää tehdä? Salin, Thompson, Tuck, Skinner, Cousins. Ai niin, täällä oli Owen Power oli kans. Mä oon kaksi hyvää puolustajaa. Jokiharjuki oli. Miksi Kyle Okposo tienaa 6 miljoonaa? Miksi Kyle Okposo... Meillä on 18 miljoonaa rahaa. Me ehkä saatais tosta jotakin. Mutta mä luulen, että me mennään tää eka kausi ihan tällä. Me ei lähetä. Mä luulen, että tossa meidän kaksikko. Mä luulen, että Anderson on aika 41. Dylan Levi on aika hyvää. Devon Levi on aika hyvää. Ja Luukkonen tietenkin. Mutta se, mitä mä haluan myös tehdä, vähän näitten kannalla on se, että kun esimerkiksi Ukko-Pekka Luukkosen potentiaali on aloittava maalivahti, mutta rooli on kakkosmaalivahti. Levilla on kans kakkosmaalivahti. Andersonilla on kakkosmaalivahti, eli meillä ei ole ykkösveskaa joukkoissa, joten me voidaan peluttaa noita ihan mitä me halutaan. Mutta jos me katsotaan organisaation, niin meillä on täällä myös muutama muu maalivahti näköjään. Niin, se mitä mä haluan tehdä, niin on...
esimerkiksi Dalin on top 2 puolustaja, eli Dalinin pitää pelata siinä kärkiparissa. Jokiharju on top 6, eli se pystyy niinku pelaamaan samalta niin kuin muut, ihan samaa missä. Cale Clayin pystyisi pelaamaan reservissä. Samuelson top 6. Eli 24, no tossa meillä on 6 pakkia, onko meillä organisaatiossa muita täällä? Eli me ei pystytä, tai mä menen, tai yritän ainakin alkuun, katsotaan miten onnistuu. Yritetään mennä niin, että me pelutetaan siinä roolissa, mihinkä se on joukkueeseen hommattu. Jos meillä ei sovi se siihen, ei ole sen siihen rooliin, eli meillä on vaikka top 2 puolustajia organisaatiossa 3, niin sitten me joudutaan yhdestä luopumaan, koska top 2 ei mahu kuin 2. Ei mahu kolmatta. Eli joudutaan vähän katsomaan senkin mukaan. Oikealla meillä on Tak, joka on kakkoskenttään. Okposo on 3. Quinn viime 3. Vini on ressu. Eli meillä on aika hyvä tilanne sen suhteen, että me varmaan saadaan. Arttu Ruotsalainen on ressussa. Pitäisikö Arttu nostaa ylös? Skinner kakkoskenttään. Olofsson kakkoskenttään. Greenway 3. Peterkka 3. Top 6. Ja sitten tietenkin yritetään vähän noiden potentiaalia mukaan mennä. Niin kuin meillä on täällä esimerkiksi Kulichi on top 6 hyökkäjä, niin tälle ehdottomasti tarvitsisi AHL:stä saada kärkiroolia, että se kehittyy. Samaten niin kuin Roseni, Cederqvist, no aika paljon. Kuka on Marjala? Viljami Marjala, okei. Okay. Mutta tästä ei ole tarkoitus tehdä Buffalosta semmoista suomalaisjoukkuetta, mikä meillä se Helsinki Nationals on tuolla YouTuben puolella. Thompson ja ykköskenttä, Kosenson 2, Middlestad 3, Josti 3, Girge on 4, Krebs on ressu. Tossa voi tulla muuten ongelmaksi tuo, että Matthew Savoie on meillä täällä kans. Ehdottomasti AHL:n ykköseen toi. Mut tossa voi meillä tulla muuten ongelma näitten kahden kanssa. Näiden kahden kanssa, koska Kosens on vain 2-1 ja se on jo, se rupeaa vaatimaan, mutta toki me voidaan laidalle aina nakkaa toinen. Se auttaa tuossa. Meillä ei kakkoskenttään muuta nyt ollut kuin tällä hetkellä tuo Kosensi tuolla. Oliko meillä laiturit mitenkään? No. Meillä ei tainnut olla ykköskentä. Joo, ei. Joudutaan jonkun verran pyörittämään noita ketjuja. Ja miettimään. Krebsille paikan pelaavassa kokoonpanossa. Top 6. Joo. Mitenkäs toi oli? Josti on pakko pelata 3, jos se meinaa. Kirke 4. Middlestad 3. Eli tässä jos me nakattais Ake ja Delani molemmat samaan kenttään, me voidaan Mittelstaari heittää 2, Josti 3, Krebsi sinne 4 Kirken kanssa ehkä, niin sillä saatais Krebsillekin peliaikaa tuolla top 6 potentiaalilla. Täällä ei oo, no toi Savua on ainut mikä täällä on, no tietenkin Östlundi. Noin nyt pitäisi katsoa. Mutta meillä on aika hyvä tilanne ton sopimusten kanssa. Niin. Vapaista pelaajista mä en ehkä lähtisi nyt katsomaan, vaikka se meni vaikka olisikin täällä pelaajia tällä hetkellä, niin kuin Stasnia ja sun muuta, niin ehkä mä menen tämän eka kaus mennään tällä kokoonpanolla. Mitä meillä on? Eli muokataan nyt niitä ketjuja. Lähdetään katsomaan. Eli
Tää heittäis Alex Takiin tohon. Mä ehkä ton Cousinsin nakkaisin tonne. Voisiko Skinner olla kakkoskenti tässä? Quinn. Okposo. Onko täällä joku... Josti pitäisi pelata... Top kutonen. Otan tonne. Sen peiton krepsin. Kummalla on paremmat aloitukset. 7-4. 7-5 aika tasaan. Greenway on kolmonen. Meillä ei oo. Meillä on liikaa tonne kolmoskenttään tunkua. 20 on tuo Peterkka. Mites Oulus on kakkonen? Oliko Quinn? Quinnkin on 20. Mä pitäis saada tuon Greenwaykin ylemmäksi. Miten se tuo Vini oli? Oliko Vini neloskentän pelaaja? Joo. Onks nyt kaikki? Krepsi on ressu. Kirkensons oli neloskenttä. Mittelstad oli kolmonen. Skinner. Ja Skinner on yllättävän hyvä aloittaa. Se pystyy pelaamaan kyllä tuossa keskellä, koska se on oikeasti laituri. Pystyykö, niin Olsonia ei voi tiputtaa alemmaksi, mutta ei pysty Aleksi Stakkiakaan. Mietin, että saatu junnut samaan kenttään, mutta jos mä tiputan noin, saadaan Okpoonsa tohon Skinnerin ja Olofssonin kanssa Peterkka Mittelstad kuin tohon kolmosen saadaan junnut samaan vitiaan. Hinostroosa, Girgensson, Skreps, sitten tuo nelonen. Puolustus, Dalin, Jokiharju. Oliks meillä kaksi niitä top kakkosia? Ei. Top kutonen. Joo. Niin nää on, mites jos Power ja Dalini pelaa samassa, Jokiharju pelaa... Näin saadaan kyllä tonne. On 2-2, 2-8. Onks toi liian OP peluttaa nyt samassa parissa? Mikäs meidän taktiikka? Mä en oikein tätä taktiikkaa niin kun ylipäätänsäkään NRissä hirveästi miettinyt. Ehkä meidän ei tarvitse miettiä nytkään. Otetaan sinne YVAV. Ylivoima. Thompson, Skinner. Tak. Dalin, Cousins. Toi voi olla ihan hyvä, mitä meillä on siellä kakkosessa. Mittelstad nousee siihen centeris. Quinn, Olofsson. Joo, Owen Power ja Okposo. Kyle Okposo viivaa. Ehkä mä nyt Jokiharju ottaisin kumminkin. Tuonne kenttään. Raitin pakki oikealle puolelle. Kumpikos tää on? Tää on joo.
Joo. Mites tuossa ykkösessä? Siinä ei ollut kuin yksi pakki. Dalini on vasemman pakin paikalla. Joo. Cousins. Niillä on... ...88 ja 87. Skinner on yleensä ollut... Skinner on parempi tuossa viivassa. Niinku laukojan paikalla. Pakki pelaa nyt periaatteessa väärällä. No itse asiassa ei. Cousins pelaa vähän huonosti tossa, kun se kätisyys ei sovi tohon. Taisi olla vasen, mutta... Mites täällä meni noin? Tuo Quinni on nytten tossa. Se sopii aika hyvin tohon. Mut senkin kätisyys on oikeella. Jotenkin nää ollaan nyt toisinpäin. Jokiharjulla on... No... Niin, no se pystyy pitämään rännin tosta, mutta... Miten ne yleensä menee? Kertokaas nyt fiksummat siellä. Jos sä oot... Vasen, kätisyys on vasen, niin no se pystyy ottaa rännikiekon, mutta eihän se pääse suoraan syötöstä silloin laukoon. Sitten niitä pitäisi olla niinku toisinpäin. Eikö pitäisi? Eli periaatteessa niinku näin. Eli raitin pakki pitäisi olla niinku vasemmalle, jos meinaa suoraan syötöstä laukoon. Ja leftin pakki oikealla, jos haluaa päästä tinttaa suoraan syötöstä. Eikö näin mene? Joo. Neljän miehen ylivoima. Dalin, Tuck, Skinner. Ehkä mä peluttaisin nämä niin kuin sillä lailla, että niillä olisi tuolla... Meillä ei joku 2O oikean puolen puolustajaa. Onks täällä... Mitä neljällä hyökkäjällä? Aika hurjaa. Toi voi toimiakin. Mut laitetaan tänne se Owen Power sitten Jokiharjun tilalle. Eli tässä kaksi ehkä me pelataan kolmella, yhdellä pakilla molemmat. Otetaan tuohon se Cousins. Hyvin kuin miinus kaksi, mutta ehkä se ei, miten se... Joo. Ja tänne. Dalin. Mutta rännikiekko on helpompi ottaa se. Niin, kyllä, kyllä. Miinus kolme. Cousins pelasi nyt molemmissa. Onko se Mittelstaari sitten? Dalini ei sovi tähän ollenkaan. Jokiharju sopii tohon paremmin. Cousins ei sovi. Cousins ja Thompson ei sovi tähän ollenkaan. Okei, annetaan olla tuolla. Alivoima. Näitä mä en lähtis ihan hirveenä sekoittaa. Näyttää ihan kätevältä. No, jostain pitää... Joo.
Maalivahit. Anderson Levi. Annetaanko me Craigie Andersonin pelata? Mä lähtisin jo ihan siitä, että Craigie Anderson ei ole meillä maalissa, vaan me ihan oikeasti peluutetaan nyt tätä nuorta kaksikkoa. Alivoima vaan hyvät aloitteet, juu. Ja semmosilla, joilla on puolustustietoisuutta. Mä lähtisin siitä, että meillä pelaa tää Junnu kaksikko nytte. Ja Craigie Andersoni saa olla sitten reservissä. Katsotaan sitten ne AHL-kentät. Arttu pelaa siellä. Kulik, oliko niin, että Kulik on 18? Ehkä mä teen valitettavasti näin. Ruotsalaisen potentiaali on kuitenkin vaan top 9 ja on kuitenkin top 6. Miten sit on Rusek? Alin 6. Mikä ihme? Ei. Onks meillä potentiaalisia? Meillä ei taida olla itse asiassa. Top 9. Ehkä... Sanoisin, että tänne ei niinkään ole väliä sillä, että kuka pelaa missäkin. Ehkä enemmänkin just sen potentiaalin mukaan lähtisin näitä laittamaan tänne. Meillä on aika huonosti potentiaalisia. Löytyykö Ressusta itse asiassa? Ei mitä vitsiä. Okei. Okay. Eiks tällä ollut, joo, top 6. Löytyykö täältä? 7 puolustaja, en nyt sitä voi. Isakov on top 6. Pekar top 9, joo. Pelaamaan vaan. Biro oli alin 6. 7-1 joo. Ehkä. Otetaan tältä puolelta otetaan pois. Ja oliko Kisakovilla oli top 6. Cederqvist top 9. Kisakovi tonne. Naamakala. NR ja futispaita päin. Mulla ei ole NR paita ja se on se ongelma. Ja en jaksanut ruveta vaihtaa paitaa tälle päivään. Top 6. Kenestä me voidaan ottaa näin? Sitten siellä oli, oliko Rusekilla oli 2-3, 2-4, 2-9. Tuohon Merchin paikalle voidaan ottaa se Cedar-tyyppi. Mites tuon Warreni oli? Ei. Tietje oli puolustukseen. Cederqvist. Mites Kozak? Top 9. Miksi meillä on kaikki potentiaaliset kaverit on tuolla top 9, mutta 2-4. Top 9, 2-2. Meillä on 2-7, joo, tuonne voidaan ottaa. Rusekki melkein. Östlund, top 6. Meillä... Mitä? Miksi sä... Ahaa. Mitä? Miksi se heitti? En ymmärrä. Kuka se oli nyt se... Nyt mä otin tästä... Oliko se Jobs? Ei. Rusek. Okei.
Oliko siellä vielä nyt joku? Onko meillä nyt joku vielä täällä, joka on ikään loppu? Ykköskenttä ainakin nuorta säliä. Mitä naamakalle on muuten kuuluu? Radan puolustus. 2-4-2-6. Lorenzi on kyllä semmonen, että se varmaan pitää pelata. Riley Stillman. Provia ei tarvita tuolla. Oliko täällä nyt mitään semmosia seiskapakkia, AHL-pakkia. Seiskapakkia. Okei. Eli meillä ei ole puolustuksessa ei ole yhtään potentiaalista kaveria täällä. No sekin vielä JPS, sekin vielä. Vovin peluuta ja EM-karsintoja. Ai vitsi, oliko tänään matsi? Onko tänään Suomella matsi? Seiskapakki. Tämä on aika heikolla, jos meillä on yksi top 4 puolustaja meidän AHL-joukkueessa. Komri ja Subani. Harmi ykkösmallivahti. No, Subani saa olla tossa. Ei ole Suomella tänään. Niin Tanskaa vastaan pelaa sunnuntana, jo sen mä katoin. Muistan nyt, miten seuraavat matsit on. Harmittava tappio kyllä. Hyvin ne taisteli, mutta kyllähän sen tasoero oli aika huima. Tai siis sanotaan näin, että Suomella oli siinäkin matsissa hyvin hyökkäyspaikkoja, mutta ei ne saanut niistä. Okei, nyt meillä on AHL, meillä on NHL ja... Ai niin.